Haroisku. Tähän vittua täällä tapahtuu. Ai jumala. Ollaan mä kevennyt nyt vitosta muutakin vittu. On verot korkealla ja kaikki, niin pitääkö tähän enempää alamäkeä mennä vittu, niin en mä tiedä. Katsotaan se mikä tää alamäki, niin sit se on kerro. Vittu ku huumina käy. Tää vittu on tää tapahtuu. Hetkinen. Mitä helvettiä? Ei jumala. No se Jaakokin lähti vittuun johonkin, en mä tiedä. Ei kun tuo se huutaa. Jaha, tässä on nyt tämmönen... No niin. Aika kivistä hommaa on. Oi saatana. Oi perkele, näyttää pahalta. Aivan perkele. Mutta tässä on joku pyörämentävä. Joo. Meinaako oota lipsua? Älä sun mun... Hei. Ai, tätä pitkin. Pitää vähän tätä pitkin tällä. Jopa Kukkola kengi. Ja se suomalainen sesu on. Aitu ei! Mennään jossain vittu. Aitu. Ei vittu. Ja Karjala takaisin. Joo. Vaikka tolki Erjala. No vittu, oot sä hullua. Ja... Pitäis muu tulla sinne? Tästä pääsee. Pääsee vai? Juu. Oho, meni kotvanen. Välitauko. Kato, kodikin tyhjentynyt hyvin. Paari on nyt jannattanut kesäisiä sankareita. Siinähän meillä on Kari Grantiin. YouTube-jaska. Me mennään metsään nyt. Sinnehän sä osat, että me mennään metsään. Koitan oikeasta, mutta tiedätkö sä ajaako mitä? No. Se on tosi yhtään mitä. Ja pääseekö tällä vehkellä määränpäähän? Pääsevää! Voi! Ja millä? Näytä suunnistaa. Pääseekö tällä vehkellä määränpäähän? Oi vittu! Pääsee! Sun täytyy sitten kuvata vaiheita siitä, kun sinne mennään. Oon tässä nyt vittu tuntivia korttia jälleen. Mikäs siinä? Koitellaan se ruveta kuvailemaan. Mutta otetaan taas. Kuuntele, kun linnut laulaa. Kyllä. Lämmin ilma on vähän niinku saunassa olisi. On. Saas nähdä tuolla koukkona. Se meni jo muuten jo itse asiassa. Se tulee vasta huomenna. Kyllä. Semmonen kyllä... Anna palaa!